Aí vai ser o mesmo outro. E você também. Moi, tervetuloa. Päivä, tervetuloa. Kiitoksia. Samat sanat teille. Kiitoksia, kiitoksia. Päivä, päivä, tervetuloa. Oiko aika menee. Hänellä on ensimmäinen taulu Jukkani maailma, mutta se tulee mulle. Noin se käy. Eikö niin? Tässä monta nyt todistaa. Päivä. Tiedätkö, täällä on tupanille. Muistamme, muistamme. Hyvää päivä ja tervetuloa. Kiva, että pääsitte. Hei. Minä, Ulla, Auria ja mieheni Martti. Me halutaan sanoa sulle kaksi asiaa. Ensinnäkin sä olet suuri taiteilija sielu ja meillä ei ole sanoja sulle, niin me olemme etsineet vielä suuremman taiteilijan, jonka ajatuksia voitte myös lukea ja sinne kirjoittaa sitten omia ajatuksia. Vain aavistuksen verran sinua viisaampi. Niin. Ja sitten toinen asia. Presidentti Sauli Niinistö istutti eilen puun, missä tiedät, että merkkihenkilöt istuttavat aina puita. Tässä on sinulle ja vaimollesi pilvikirsikka, jonka saatte istuttaa jonnekin tämän perin. Joo, kyllä, kyllä. Hänen kanssaan kuunnella joo, niin. Että kaikki merkkihenkilöt istuttavat puita, joka on yksi suuri tarkoitus. Tämä on teille. Ja saatte istuttaa sitten näyttämään. Tämä on pilvikirsikka perhe. No niin, kiitoksia. Minä olen puutarhuri kaikille tiedoksi. Vaikka rikka ruokainen, nopeampi kasva kuin kasvikset. Tämä kasvaa nopeasti. Viedäänkö sen nyt tuonne pahjapöydälle? Joo, se on ihan talon tupan pöydällä vasemmalla puolella löytyy. Tervetuloa. Ei, ei. Tervetuloa. Oikein paljon. Reesusi, kun sulla on kylmä, niin kun on ne. Työkavereita ja Kaijan kanssa pitkään. Joo, me pyrimme viedä se sisään. Joo, ei. Suuren filosofian. Hän on sanonut, että ei yhtään suurtitua maailmassa ole toteutettu ilman intohimoa. Sulla on niitä suurteoksia valtavasti. Ja härmäläisittäin sanottuna, sinä oot hyvää yrittänyt, mutta priimaa, se on pukannut joka kerta. Niin, sinä on totta. Härmäläisittäin. No niin, tervetuloa. En nähnyt pitkä sinua. Meillä on niin paljon työtä, että ei pikä sanoa. No, sinuakin ei pitkä aika nähnyt. Tervetuloa, tervetuloa. Kiitos. Kasvimaa on hyvältä näytä. Tervetuloa, tervetuloa. Joo, välillä juhlikin pääsee, vaan töihin. Meiltä kaikilta kuulemme kolmelta parilta. On tällainen muisto. Kesäinen muisto. Ja tämä tällainen, tällainen puinen. Tämä uhkeli. Hyvin. Yes. Tämä on myös juhlikin. Vai fare un bandiera.
Niin. Ei nähty pitkään. Ei ole nähty pitkään. Ei, oli joku. No kuka siellä, voi hyvä ihme. Miten sinä tähän astikin päässä tulemaan? Suora Ranskasta, joo? Joo, kyllä. Hyvältä tuntuu. Hyvältä tuntuu. No, kiitos heilistä. Onko selitetty henkisen? Hyvä. Kaikki hyvä. Kiitos eilisestä autosta. Tervetuloa juhlimaan. Hyvää päivää ja tervetuloa. Kiitoksia. No niin. Aivan mahtavaa. Sinä kiinnostas meidän vinkkoa. Kiitos auto lähemmästä. Joo, joo. Oi, tervetuloa. Tervetuloa. No kuka teemme paateroon? No kuka teemme paateroon? Sinä ensimmäistä kertoo meille. Kolme kuukautta ei minkään. Tää on niin, tervetuloa. Ja onnia kyllä. Jaksakaa hyvin. Montako vuotta meni? Muistatko? Hyvä. Montako vuotta meni? Mulla on siellä matkalla. Kyllä, joo. Sinulle toivon mukaan hyvää tavataan. Paljon onnea. Ja tässä mehän ollaan tavattu kyllä kerran. Kerran, joo. Monta kertaa ja meillä on pidun vielä. Jaha. Te olette minun muistit. Sillä kiva. No tervetuloa. No, kiva nähdä. Kiitos, että jaksoi tulla. Kuule, se oli pitkä matka ajaa. No oli. Onko jäsenet? Tässä vaan nyt liikkumaan, kun Pepe Wilber rupeaa laulamaan. No joo. Ja sitten yritys. Joo, kiva. Tervetuloa. Se on neljä kuningaskuulla, Arabian ystävä ja kaikki tämä Kuveitin poika. Kuveitin poika, niin. Mitä? Toi Solokan kani. Sihtin sihteeri. Niin se Pirkko tuomisto ollut vai? Vai Pirkko? Joo, no hyviä. Minä Pirkon tuona. Eikö Pepe Wilberi vielä tullut? Pirkon tuona. Lämpimät onnittelut maailman. Joo, minä olen oikein hyvä nähdä tässä teikkiä kaikkia. Tämä on hienosti. Kiitoksia. Tässä vasta alkaa. Tervetuloa. Mä oon Maija Vaitsi. No moistan. On sun varten Jugelikki odota. Se on tässä tuvassa, tässä kolmassa. Mutta Pepele Birberi, jos opisitte Juhani puhelin, soita Pepele. Missä ne ovat? Ne on täällä näin, mikrofoni on tuossa, mä oon jo kuuluttanut. Älä valehtele minua. Pepe haluaa sillä tavalla. Mä mulle vasta 17. Sitten ottaisi kahvin. Eli nyt kun ihmiset syö, niin vielä ottaisi tässä samalla. Eikö hän halusi nyt pikässä, kun nyt ei sitä jono? Että... Eikö hän meni syömään? Okei. Selvä. No niin. Vielä poika. Ei, mutta näin. Kiva nähdä. Että koska mä sanon, että... Eikö Ulla aloite? Joo, että koska mä pyydän Ulla odottaa sitä tietoa. Okei. Okay. Joo. No katsomme. Toi sulle Saimaan tullissa, niin sitten... Mä näytän sen vähän myöhemmin. Vai haluatko sä nyt sen? Haluan. No mä näytän. Vai näytänkö vähän myöhemmin? Joo, mä joudun menemään. Joo, hyvä.